Hyvää huomenta aamukatsauksen lukijat, Inderesin kuulijat. Käydään analyytikko Joni Grönqvistin kanssa operaattoreiden Elisa ja Telia. Kuunnella tuloksia tämän vuoden ohjeistuksia, vähän pidemmän aikavälin näkymiä läpi. Joni, ihan ekana kysymyksenä. Käydään operaattori kerrallaan tulokset ja ohjeistukset läpi, mutta ihan eka, jos mennään Elisan neljänteen kvartaaliin, niin miltä näytti näin analyytikon silmiin? No kun neljä raportti ehkä sanotaan, jos niin pääelementit oli täysin linjassa markkinaodotuksiin. Liikevaihtokehitys, kannattavuus, tulos, osinko ja oikeastaan ohjeistuskin voi sanoa, niin kuin koko vuoden ohjeistus oli linjassa odotuksiin. Mutta sitten ehkä niin kuin jos mietitään, tai yhtiö sanoi nyt myös niin kuin hieman kuin yhtä, ohjeisti kuin yhtä, ja se oli ehkä vähän pehmeä, ja nosti vähän tämmöisiä niin kuin pilviä taivaalle, että miten tämä kehitys jatkuu, että siellä odotetaan, että se on vertailukauden tasolle, ja tuli, tänä vuonna tulee käyttöön tämä IFRS 16-muutos, joka vähän muuttaa näitä kirjanpitokäytäntöjä, myöskin muilla operaattoreilla ja IT-palveluyhtiöillä ja kaikilla, mutta vaikuttaa käyttökatteeseen, eli sinne tulee tänä vuonna lisää käyttökatteeseen 13 miljoonaa tavalla kirjanpitomuutoksen myötä, ja tästä huolimatta se on samalla tasolla, eli tämä tarkoittaa, että se niinku on orgaanisesti vähän niinku heikompi, mutta paranee sitten, että tehostamisen, missä Elisa on ollut tosi hyvä niinku aikaisempina vuosina, että, eli se on tuottavuuden tehostamisohjelmat, niin on tuonut hyvin kuitenkin niin kuin, tai niin kuin kompensoinut ja auttanut tätä tuloskasvua, ja ne toimenpiteet paranee sitten Q2 eteenpäin. Joo, ja osinkoehdotus lienee ollut mieltä lämmittävä myös. Eli. No se oli jo tänä vuonna oli oikeastaan ihan liiassa konsensusmarkkinaodotuksia. Joo, vielä tuosta Elisan raportista ilmeisesti asiakasvaihtuvuus nousi taas Q4, niin kilpailu on ollut nyt taas kireämpää ilmeisesti operaattoreilla. Joo. Joo, tämä on just ehkä toinen elementti kanssa tuossa raportissa, just niin kuin sanot, niin se oli niin kuin tämä kuikkasen ohjeistus ja sitten nämä operatiiviset parametrit, eli just tämä vaihtuvuus, että se kohosi taas vähän, indikoi, että kilpailu on ollut kovaa ja varmasti niin kuin koko viime vuoden, vaikka se tuossa pari neljännestä vähän laski, mutta se oli kuitenkin koholla, niin pysyy vielä korkealla tänä vuonna, tai vuonna 2019 varmasti niin kuin on vaikeuttaa niin kuin ensinnäkin niin kuin liikevaihdon kasvua ja sitten niin kuin myöhemmin arvion mukaan vaikuttaa kannattavuuteen myöskin, mutta kasvussa näkyy eka. Mitäs sitten tämä Telia pohjoismaisella mittakaavalla toimiva, niin Telian tulos pääpiirteissä? Telian tulos oli oikeastaan sanotaanko pitkästä aikaa odotuksia heikompi. Ja siihen löytyy oikeastaan niin kuin yksi selvä syy ja se on Ruotsin heikkous. Et siellä oli Ruotsi oli tosi heikkoa, mutta yhtiö on käynnistänyt jo aikaisemmin tehostamistoimenpiteitä, joiden odotetaan niin kuin vuonna 2019 niin kuitenkin auttavan tätä tilannetta, mutta se nostaa vähän niin kuin kans tässä tummia pilviä taivaalle tuohon niin kuin sanotaan lyhyen aikavälin kehitykseen. Niin kuin isossa kuvassa pitkä aika on vielä niin kuin yhtiöllä on hyvä niin kuin liikevaihdon kasvu ja kannattavuusparannuspotentiaaliin. Mutta muuten sitten niin kuin muuten toi tulos, niin siinä oli kans osinko oli linjassa odotuksia. Ja tässä kun äsken puhuttiin, niin, tai jos ohjeistusta miettii, niin kun puhuttiin äsken näistä IFRS 16 vaikutuksista, niin Telia ei vielä siihen lähtenyt kommentoimaan, että se on vielä, niin kuin, koska se on niin iso kompleksi struktuuri ja tämä, että mitkä ne vaikutukset on, että siitä me kuullaan enemmän pääomamarkkinapäivällä ja viimeistään Q1 raportissa, mutta tämän takia niin yhtiö alkoi ohjeistamaan kassavirtaa. Ja tämä kassavirtaohjeistus niin kuin oli positiivinen ja kyllä kasvava. Pitääkin olla positiivinen. Joo, ei mutta kasvava ja tukee tavallaan niin kuin kasvavaa osinkoa. Joo. Eli ja niin kuin aiemmin puhuttiin pre-kommentissa, niin Teliallahan tietysti osinkotuotto on reippaasti yli 5%. Heillä on nämä myös omien osakkeiden ostot, niin se kokonaistuotto on aika korkea sinänsä Telialla. Kyllä. Miten jos mietitään näitä molempia, tämä koskee tietysti myös
DNAta, joka ei valitettavasti vielä ole meidän yhtiön seurannassa, mutta tota, ainakin niin kuin Telia ja Elisaa ja koko alaa vaivaa tosi hidas tai jopa olematon kasvu, varsinkin jos ottaisi huomioon inflaatioon, niin kuin orgaanisessa mielessä, niin pitäisikö sijoittaja huolestua, että heillä on tämmöisiä velkaisia operaattoreita, jotka maksaa tämän 5% osingon, mutta ei ne kasva mihinkään ja pitäisi nahkaa luoda ja koko ajan ruuvia kiristää. Niin ja kyllä niin kuin osittain sä oot mun mielestä oikeasta tuossa tällä hetkellä, että et, niin kuin se et tuotto-odotus kyllä nojaa vahvasti tällä hetkellä niin kuin osinkotuottoon. Nyt ollaan oikeastaan mun mielestä pitkästä aikaa tai niin kuin semmoisessa tilanteessa vähän, että liikevaihdon kasvu on vähän kiven takana ja tehostamispotentiaali tai niin kuin tuottavuuden tehostamisohjelmia ollaan tehty tosi, tai Elisa on tehnyt sitä tosi paljon ja vaikuttaa jotenkin, että siellä se potentiaali, tai tehostamispotentiaali on niin kuin vähän, tai niin kuin supistunut. Että siellä ei hirveästi ole sitä niin kuin välttämättä sitä varaa enää niin kuin aikaisemmin ollut. Ja. Kun taas Telialla on niin kuin huomasti, niin kuin Ruotsissa siellä on paljon tehostettavaa vielä, että jos katsoo niin kuin, tai vertaa esimerkiksi niin kuin Suomen ja Norjan niin kuin hyviä käyttökatemarginaaleja verokeissa sitten niin kuin Telian Ruotsin toimintoja, niin siellä on hyvin parannettavaa kyllä, mutta se ei nyt vielä ole niin kuin Ei ole se luottamus siihen, että se Ruotsin heikkouksen jälkeen, että se tulee vahvasti läpi vielä siellä, mutta se potentiaali on. Joo, mutta tosiaan nämä kasvunäkymät molemmilla on, niin kuin, no lukuun Telialla nyt on NS-laihdutusvaraa enemmän, mutta niin kuin, varsinkin jos miettisi Elisaa, niin se vaikuttaa aika äärilleen niin pingottuneelta jo tässä mielessä, että sijoittajan tuotto-odotus jää vaan sen osingon varaa käytännössä. Kyllä se on aika trimmattu kone. Niin, jos se tulos siellä kasvan, niin Niin, se on kasvaa, tai odotetaan tällä hetkellä maltillista 1-2% kasvua ja sitten osinkotuotto noin 5% päälle. Että, mut täytyy muistaa, että nämä on todella, operaattorit todella vakaita, että ei samalla niin kuin, ei odoteta voimakasta kasvua, mutta ei myöskään odoteta voimakasta laskua. Ja kuitenkin toi kassavirta ja ennustettavuus on kuitenkin todella hyvä, mikä laskee sitä riskitasoa. Aivan. Ja vielä tässä matalassa korkoympäristössä niin monet sijoittajat tykkää tämmöistä vakaista osinkotuotosta. Joo, saadaan näistä nollakoroissa mukavaa niin tuottaa siihen nähden ja totta kai moni vertaa näitä suorastaan niin kuin korkopapereihin, jos näin voi sanoa. Kyllä. Kiitos Joni, hyviä kommentteja. Toivottavasti operaattoriomistajat siellä ruudun takana niin saitte näistä kommenteista. Ilo, jos näitä omistatte, käykää seuraa Elisaa, Telia ja DNA.inderes.fi. Tässä vaiheessa kaikille oikein hyvää viikonloppua. Hyvää viikonloppua.